Viime perjantain kuumassa ottelussa Jokereille taipunut Kärpät aloittaa viikkonsa kotipelillä sarjakärki Lukkoa vastaan. Perjantain ottelun kesken jättänyt kärppämollari Tuomas Tarkki on sivussa noin 2 viikkoa polvivamman takia. Ottelun alussa vimmatusti päälle painanut Kärpät onnistuu ohittamaan Lukon ruotsalaismollari Mikael Tellqvistin ajassa 5.31. Kimmo Koskenkorva syöttää ja joulukuun alussa viimeksi maalinteossa onnistunut Teemu Aalto huudattaa Raksilan yleisöä. Lukko saa takaiskun jälkeen jonen päästä kiinni. Vain reilu minuutti myöhemmin Antti Laaksonen ujuttaa mailansa väliin Niko Aaltosen passiin ja katkaisee samalla 11 ottelua kestäneen maalittoman jaksonsa. Kauden kaikki aiemmat kohtaamiset Lukolle hävinnyt Kärpät aloittaa myös ottelun toisen erän tarmokkaasti. Vain 21 sekuntia on takana, kun Kristian Kuusela yrittää ensin vanhanaikaista ja lopulta Teemu Normio ronkkii Kärpät jälleen johtoon kauden toisella maalillaan. Heti perään avausmaalin iskenyt Aalto vapauttaa loistosyötöllä Pekka Saarenheimon läpiajon, mutta tahmean kauden pelannut ex-lukkopeluri ei pysty vanhaa seuraansa kurittamaan. 3 edelliskautta Lukossa pelaaneella Saarenheimolla on vielä huippupaikka Dimitri Juskevitsin vedon irtokiekosta, mutta kärppähyökkäjän kauden 3. osuma jää haaveeksi. Niinpä päätöserään lähdetään Kärppien erän ainokaisen osuman myötä 2-1 lukemissa. Sarja kutosena olevia oululaisia 23 pistettä edellä oleva Lukko tasoittaa 3. erän puolivälissä. Nuori Eero Elo pelaa viivaan Anssi Rantaselle ja lopulta Curtis McLean sutii kärppävahti Koiviston nenän edestä kauden 15 osumansa. Ottelu venyy lopulta aina jatkoajalle asti, jonka Kärpät pääsee aloittamaan ylivoimalla lukkopaki Harri Tikkasen päätöserän lopun 2-minuuttisen takia. Kristian Kuusela nousee ottelun sankariksi ja laukoo Kärpille kauden 1. voiton sarjajohtaja Lukosta. Jatkoaika ehti vanheta vain 25 sekuntia.